Miksi autokauppiaallakin on oltava vähän katetta? No, tässä elävä esimerkki siitä, kun kaikki ei mennyt autokaupassa ihan niin kuin olisi toivottu. Lähdin Turusta Helsinkiin toimittaa asiakkaalle tuommoista Tesla Model Y:tä ja vaihdossa oli tulossa tuommoinen 2015 Nissan Qashqai, jossa oli 1,2-litrainen moottori. No kaikki sujuu ihan kivasti, koeajo tehtiin, autoja tutkittiin ja molemmat oltiin ihan tyytyväisiä, että nyt on homma kunnossa ja lyötiin kaupat lukkoon. Ja no meikäläinen lähti sitten tietenkin Nissanilla takaisin Turkuun ajelemaan. No, ajeli siinä syksyn mittaan sitten moottoritietä pitkin 120 ja yhtäkkiä Nissanin koelauta täyteen vikaavalo ja moottorin teho hävisi ja pysähyn tienposkeen ja sammutin auton. Ja ajattelin, että jospa sinä antaa vähän Nissaninkin levähtää, että liekö vähän väsynyt tästä matkan teostaan, niin käynnisti auto uudestaan, mutta sehän nyt kävi sitten huonosti ja todennäköisesti varmaan vähän niin kuin 2 sylinterillä ainoastaan. Ajattelin, että mäpä nilkutan siitä sitten vähän turvallisempaan paikkaan ja tilasin suoraan siinä hinausauton. Auto hinattiin merkkiliikkeeseen Turkuun ja sielläpä tietenkin vika sitten tutkittiin. 2 päivän kuluttua tuli suurin piirtein puhelu, että 2-sylinteristä mäntä on halki ja palasia puuttuu. Ainoa ratkaisu oikeastaan on vaihtaa moottori. Kustannus 10 800 ja auton arvo 9 tonnia, joten ei siis kannata, ei kannata. No, tutkin vähän vaihtoehtoja siinä ja huomasin, että näähän on nämä 1,2-litraset Qashqait niin kuin surullisen kuuluisia siitä, että nämä moottorit on aika morjesta. Tuossa oli semmoinenkin tarina, että yksi korjaamo oli asiakkaalle vaihtanut tuommoisen moottorin 80 tonnia ajettuun Qashqaihin ja ne oli tilannut sitten sen jostain sen moottorin, tämmöisen käytetyn moottorin ja se oli sitten se uusikin laitettu paikalleen ja täräytetty käyntiin, niin sekin oli sitten rikkinäinen, joten näissä on vähän se, että nämä ei tosiaan vaihtomoottorikaan välttämättä kestä, niin mä päätin sitten, että mä myyn rikkinäisenä huutokaupassa ja varmaan tämän myyntipuheen jälkeen niin ostajiakin on ihan jonoksi asti. Niin. Mutta tämmönen herkkupala on tulossa pian myyntiin ja tällä nyt varmaan tulee turpaa semmonen 3-4 tonnia, mutta semmonen vinkkinä oikeastaan, mitä suosittelen, niin kannattaa tarkastaa auton huoltohistoriat ennen kuin kauppaa teette. Ja itse esimerkiksi käytän tämmöistä kuin lite.tiedot.info-palvelua. Sieltä saa sähköiset tiedot auton huolloista ja se näyttää myöskin mitä siellä on oikeasti siihen autoon niin kuin huoltotoimenpiteitä tehty